No niin, nyt tässä toukokuun alussa, kun eletään tietysti kiekkomaailmassa vuoden parasta aikaa, kun on ykköskierros playereista menossa tässä loppupuolellaan, niin ajattelin, että nyt kun näitä on 2 vielä jäljellä näitä tämän vuoden hommeleita, niin otetaan nyt toinen niistä ja toinen sitten varmaan joskus loppukesästä, kun alkaa taas kuumottelemaan uusi alkava kausi. Että tuossa pari liiffiä sitten, ei kun pari videota sitten liiffissä, niin kun kohisten nostin tuotantoarvoja, kun kumosin omia höpinöitäni jälkikäsittelyssä. Ja nyt mä tein toisen breakthroughin tässä, että kun ennen mulla on ollut rupinen kännykkäkotelo, jota vasten puhelin on ollut pystyssä, niin nyt mä mallinsin ja tulostin tämmöisen telineen, jossa tämä pysyy pystyssä. Et sillä, nyt ei kaatuile enää puhelin. Mutta lähdetäänpä tähän. Tässä oli tämä, mitä tässä nyt oli, 28. Joo, 28 korttia, että tästä tulee pitkä saaga. Mitä tapahtuu. Saakohan näihin jotain playerikulmaa? No, hänen ei saa playerikulmaa. Olikohan se nyt ensimmäinen kerta, kun Pittsburgh jäi ulos playereista tässä tämän trion valtakaudella. Kyllä taisi olla nyt eka kerta, että eikö ne puristanut vuosi sitten just mukaan ja sitten Mokke loukkaantui ja kakkosmokke ei ihan pärjännyt. Taisi olla Domingue silloin siellä kakkosena ja sitten taisi olla Rangers meni siitä jatkoon, muistelisin. Mä joskus niin kuin ennen, tietysti siksi, että lapsena pelattiin aina NHL 95 silleen, että mä olin Buffalo ja veli oli Pittsburgh. Mulla on ollut hirveät antipatiat tätä joukkuetta kohtaan vuosikymmeniä. Mutta kyllä mä oon niin kunnioittanut tätä Crosby, Malkin, Letang kolmikkoa viime vuosina niin paljon, että en mä panis pahakseen, jos ne vielä jotain voittaisi. No en kyllä panis pahakseen, jos tämä nyt voittaisi sitten tällä kaudella. Että olisi se kyllä hienoa, kun olisi niin kuin ensimmäinen suomalainen kapteeni kuppia nostamassa. Viime kaudella jäi vähän vajaaksi, mutta nyt näyttää kyllä erittäin hyvältä taas. Oli aika silleen decisive se juuri päättynyt Florida-Tampa-sarja. No, hän ei playereihin päässyt, mutta taisi olla, eikö tää nyt ollut sitten näitä Tampan tyyppejä ennen kuin meni Seattleen, eli siellä pääsi kyllä kuppia nostelemaan sitten kerran tai kaksi. Taisi mennä expansion draftissa Seattleen. Sitten ottahan asioon, no hän ei ainakaan päässyt playereihin, joo. Chicagolla jäi hivenen vajaaksi nyt. No ei sentään niin kuin parhaat lottomahikset, mutta se on nähdä mitä käy. Se oli jotenkin turhauttavaa. En mä tiedä, miksi mä siihen ryhdyn, koska kaikki niin kuin Facebookin ja Instagramin kommenttialueet on aina niin kuin hirveitä joko trollien tai tietämättömyyden likakaivoja. Niin siellä kuitenkin yritin viime vuonna opastaa ihmisiä, että joo, kyllä ei niin kuin ollut draftilotto, ei ollut huijattu, vaan se prosessi menee oikeasti näin ja siinä ei ole oikein mahdollisuutta mihinkään huijaukseen, mutta turhaahan se tietysti on. Saa nähdä, jaksanko tänä vuonna taas antautua sinne saastaisiin juoksuhautoihin. Aina vähän potkasen itteeni, kun avaan jonkun kommenttiketjun ja sitten se on taas sitä samaa. Oli aihe mikä tahansa, niin jotenkin niin kuin järkipuhe on aika vähissä. Mutta olisiko siinä Norris-voittaja? Saattaa hyvin olla, että kattelin justiinsa tuossa, kun noin Norris-ehdokkuudet julkaistiin, niin oli esimerkiksi noin niin kuin tasakentällisin oma joukkojen maalit vs. omiin menneet maalit, niin oli tällä huomattavasti parempi niin kuin suhde kuin Makarilla ja Josilla. Ja sama sitten, että miten on niin kuin peli pyörinyt vastustajan päädyssä hänen ollessa kentällä vs. hänen ollessa vaihossa, niin oli ihan reilu ero. Että se voi hyvinkin mennä hänelle. Seuraava Vancouver. Joo, tämä taisi tulla kyllä jo kertaalleen. Mä jotenkin
aina särähtää silmään 6 hyökkääjällä. Jotenkin, siis varmasti se on tämmöisestä niin kuin vuosikymmenten altistumisesta. Johtuu se, että jotenkin niin kuin 1-6 on puolustajien numeroita, 7 on niin kuin ensimmäinen hyökkääjänumero. En tiedä, onko muilla tämmöistä vai onko se mun ihan oma juttu. Mutta sitten joku niin kuin Le Cavalier käytti 4 hyökkääjänä ja Taylor Hall taisi käyttää jossain vaiheessa 4 muistelisin. Niin se oli niin kuin, tosi omituisen näköistä. Joo, Seppi, joo. Jäi playerit kauas. Vähän on vähissä mielikuvat tästä tyypistä. Olisiko se ehkä vähän sellainen niin rouheamman laidan ryskääjä ehkä. Nonni. Aika menee niin nopeasti, niin nyt mä jotenkin unohan täysin, että siis Kesseli taisi nyt niin kuin jäädä ihan kokonaan ilman pelejä tällä kaudella. Joo. Eli taisi käydä Vancouverissa testailemassa jossain vaiheessa niin kuin harjoituksissa ja sitten oli jotain videopätkää siitä, että kylläpä näyttää väsyneiltä ja ei se sitten koskaan sitä sopimusta sinne saanut. Että se oli ura varmaan sitten siinä ja loppuun asti ilman loukkaantumisia. Kai sillä ehkä jäi silloin niin ekalla parilla kaudella joku peli väliin, mutta sen jälkeen suoraa putkea vaan. Tietysti scratchia oli tuossa jossain playereissa, mutta runkosarjassa. Monaan. Menikö tämä nyt Winnipegiin siinä loppukaudesta? Niin taisi mennä ja ei tainnut siellä oikein lähteä sitten lentoon, että 5-1 päättyi. Winnipeg-sarja Coloradolle, siis voitto. Justiinsa kuulin noita Hellevakin kommentteja, että kyllä usko, mutta mielestäni pelasin parasta kiekkoa koskaan tässä playereissa, vaikka meni niin kuin se 5 maalia per peli, mutta vissiin puolustus romahti niin, että ei itsestään löytänyt hirveästi vikaa, mutta muusta joukkueesta kyllä. Tämä oli kyllä jännittävä kausi Perrylle. Se nyt on vieläkin vähän epäselvä, että mitä se siellä Chicagossa töpeksi varmaan jossain illanvietossa humalapäissään laukoi jotain typeryyksiä ilmeisesti jollekin naispuoliselle tiimin työntekijälle, mutta päätyi sitten Edmontoniin, että saa nähdä, miten pitkälle siellä mennään. Tämä on kyllä tämä jännä tämä sarja, että on näitä tosiaan, niin kuin, vaikka tämä on 2324 sarja, niin on tosiaan noin 2223 kuvat ja joukkueet tossa. En siis tiedä sarjan taustoista ja tarkoitusperästä ihan hirveästi, että onko se vaan niinku, en tiedä, onko tämä semmoinen niinku edellisen kauden muistelusarja, että ihan tarkoituksella jätetty niinku vanhat. Mutta joo, tässä taitaa olla, kun aina tämä mietitään joka vuosi tietysti, että kuka on tämmöinen vanhus, joka ei ole voittanut kuppia, niin tällä taitaa nyt olla eniten runkosarjapelejä kenestä tahansa, kuka ei ole vielä voittanut kuppia. Ja nyt on kyllä Dallasilla hyvät chanssit, että sehän on tuo 6. peli on nyt tulevana yönä, eli kun tämä video tulee sitten huomenna tavallisella ohjelmapaikalla kello 17.00, johon mä oon nyt ajastanut lauantaille aina, niin silloin tiedetään jo, että meneekö Dallas jatkoon vai tuleeko 7 peli. Ja kovasti tietysti toivon, että Dallas menisi jatkoon, ei hänen kannaltaan, mutta kaikkien suomalaisten. Ilmeisesti tuo ei ole enää silleen niin kuin Heiskasen jalassa pallona roikkumassa, vaan Heiskanen on päässyt sen nuorukaisen Harlin kanssa pelaamaan ja Suter on sitten joko katsomossa tai jossain kolmosparissa. Joo, Winnipegille ei nyt tosiaan mennyt ihan hirveän vahvasti nämä playerit, että taisi olla Connor oli niitä alisuorittajia, sillä ei tainnut olla kovinkaan monta pistettä siinä 5 pelissä. No, nyt tulee jotain kiiltävää. Stars of the Ring, Ryan O'Reilly, okei. Jep. Tää onkin ihan jotain erikoismeininkiä ihan. Liekka miten harvinainen, ei mitään hajua. Mutta joo, bluesihommia vaikka. Miten se nyt menikään? No, tää on siis niinku just edellisen kauden juttuja, että nyt en muista, että aloittiko sen niinku viime kauden bluesissa ja sitten myöhemmin meni sinne vasta deadlineilla Torontoon vai mitenköhän se meni? Niin se ehkä meni, että se meni deadlineilla Torontoon ja sitten ei halunnut jatkaa siellä, vaan lähti Nashville, missä meni vissiin ihan hienosti. Ja, no niin, Brock. Jep.
hieno pelaaja, mutta vähän niin kuin meni kuppinurin siinä. Se oli ihan niin kuin, siis noloa, kun jahtasi sitä jotain Carolinan tyyppiä, joka pisti sitten, siis jahtasi ja hakkasi mailalla ja sitten Carolinan tyyppi pisti tyhjään maaliin, niin tämä vaan jatko riehumista ja sitten muutkin Islandersit rupesi riehumaan ja se oli vaan niin tosi noloa. Että voisi nyt yrittää hävitä jollain tavalla niin kuin arvokkaasti eikä vaan alkaa pöllöilemään. Näin Islanders-fanina sanon sen. Ja Jaden Swartz, joo. Niin tää oli tää hassu mikäli homma, mikäli tarkoitus tässä on. Pointtia aika vähän, tuntuu, että kaikilla on ihan samat 80 puolivälissä numerot, että ei näillä varmaan olisi yhtä hauska pelata kuin mitä oli niillä semmoisilla autokorteilla lapsen, missä oli jotain, mitähän siinä oli, sylinterit ja hevosvoimat ja paino ja huippunopeus ja mitähän niissä sitten vertailtiin. Tietysti hävisin veljelle aina joka ikisen pelin siinäkin lajissa, kuten kaikissa muissakin lajeissa. Joo. Jotenkin on nämä niin Devils-sympatiat nousseet tässä viime vuosina. Muistan, että silloin kun meni finaaleihin Kingsia vastaan, silloin ei kiinnostanut yhtään. Silloin mä kannatin Kingsia ehkä tietysti siksi, että se oli niiden eka kuppi. Ja Devilsillä tässä on monta, mutta ehkä jotenkin antoi varmastikin siitä syystä, että pelasin jonkun NHL 99 tai 2001 joskus niin kuin kauden läpi Devilsillä, niin tämä aika lailla muuttumattomana säilynyt design tuo jotain hyviä värinöitä. Ja tietysti kun on kyntänyt nyt taas jonkin aikaa, niin Ysärin kalpatraumat aiheuttaa aina sen, että kannattaa altavastaajia. Rust, no niin. Gentzel lähti, mutta tämä jäi. En muista, tekikö sitä nyt sitten jonkun aika pitkän sopparin tässä äskettäin. Näitä niinku supporting cast-tyyppejä Pittsburghista. Jotenkin mä oon täysin unohtanut, että mistä tää sinne meni, vai onko tähän alun perin. No eihän täällä kerrota, ja sitten kuka sen on varannut. Joo, no se siitä. Aha, no niin, Salt Lake City tai Utah tyyppejä tulee nyt. Taitaa olla tosiaan, että tiimin nimi tulee olemaan Utah jotain. Vähän niin kuin Colorado tai Minnesota. Että käytetään noita osavaltion nimiä eikä kaupungin nimiä, missä pelataan. Saa nähdä, mitä se tulee. Minkä niminen joukkue, minkä näköiset vaatteet ja silleen. Mutta vissiinkin juttu on, että saattavat hyvinkin aloittaa jollain Utah Hockey Club nimellä ennen kuin päättävät sitten tämän ikuisen brändäyksen. Carter, se pelasi nyt viimeisen pelinsä sitten. Columbus-legenda tietysti. Ei tainnut ihan hirveän monta peliä siellä sitten vastahakoisesti pelata ennen kuin treidattiin edelleen Kingsiin ja siellä sitten nosteli kuppia. Nyt en kyllä muista, että tuliko se Kingsistä tänne sitten hyvissä ajoin nostamaan kuppia myös Pittsburghissa vai jäikö sen kupit kahteen. Ihan hieno ura. Se siellä niin kuin kakkos-kolmos laarissa huippujen jälkeen. Ja Bennett, no niin. Tämä oli just hauska, mikähän se oli, oliko se 14 vuoden drafti, jossa taidettiin 4 ekan joukossa varata, menikö se nyt niin, että Aaron Ekblad ja Sam Reinhart ja sitten joku ja sitten Sam Bennett. Tietysti 4 eri joukkueeseen, mutta noin 3 on kaikki päätynyt sitten Floridaan nyt täksi kaudeksi, tai vähän aiemminkin jo. Saa nähdä, miten Reinhardti nyt, kun se mätti sen, mitä 48 maalia, kun se oli, ja on sopimus katkolla, että nouseeko hinta liian korkeaksi. Sitähän on huhuiltu, että tämä Utahin joukkue varmaan tulee olemaan erittäin aggressiivinen tuossa sitten heinäkuun ensimmäisenä, että toisin kuin Arizona, joka on just niin kuin pystynyt menemään niin kuin palkkalattian yläpuolelle, niin Utah sitten panostaisi ihan eri tavalla. Mika, joo, käsittääkseni hän puhuu suomea. Muistelisin, olikohan se niin, että sillä oli suomalainen äiti tai jotain. Voin olla väärässä, mutta tämmöinen mielikuva mulla on. Joo, tulikohan tästä Minnesotasta vai ei, kun oliko se Ottavasta. Ja sitten jotenkin niin kuin ihan yhtäkkiä, mulla ei ole mitään käsitystä, taisi jotenkin niin kuin hyvä.
se on tietysti niin kuin varmasti ihan vain minun tietojeni huonoutta, eikä silleen, että se olisi oikeasti jossain vaiheessa ollut huono. Mutta että ainakin mulle silleen niin kuin ihan yhtäkkiä vaan puhkes kukkaan sitten tuolla Rangersissa. Olisiko sillä useampikin joku 40 maalin kausi tai mitenköhän se on mennyt. Ja tämmönen pummi. Tuovetti. Niin, jos mä oon joskus sanonut ääneen, että taavetti tätä, niin se on tietysti Conor McDavid, jota tarkoitan. Se on jotenkin asettunut mun suussa taavetiksi. Hänellähän siis on, vaikka nyt kuppaja vielä löydy, koska tämä on joukkuepeli, niin vähintään 50 playeripeliä, niin kaikkien aikojen 3. paras pistekeskiarvo per peli. Taisi olla, että niin kuin Väinö on tietysti siellä jossain omassa kastissaan, sitten Marjolla on 1,61 pistettä per playeripeli ja Taavetilla on 1,60. Että sitten oli Draisaitl vielä siinä 4. hyvin lähellä, mutta ei sitä niin kuin tämä kaksikko voi koko joukkuetta kantaa kuin tietyn määrän. Että saa nähdä miten tänä vuonna. En panisi pahakseni. Joo. San Josesta ei kyllä nyt ihan hirveästi playerikulmaa saa. Sanotaan sitten vaan, että erittäin hyvä väri. Mä tykkään tästä nykydesignista tosi paljon. Ja sitten, no niin, lisää Dallasia. Joo. Ei ollut 2014 drafti, vaan se oli se, mitähän se olisi ollut pari vuotta myöhemmin, kun ehkä kaikkien aikojen paras yksittäinen drafti saalis, ellei sitten joku niin kuin Ysärin taitteen Detroit, missä tuli kaikkea Fedorovia ja Konstantinovia ja muuta. Mutta siis oliko se nyt 2016 vai milloin tuli toi samassa draftissa Heiskanen, Robertson ja Ottinger. Se on ihan hyvä, että niin kuin johtotähdet hyökkäykseen, puolustukseen ja maalille. Ja sitten niillä on taas tullut se seuraava aalto jo niiden jälkeen, että tuo on niin kuin onnistunut Dallas tosi hyvin draftaamisessa tässä viime kausina, vaikka siellä on jotain Julius Honkia kanssa niin ykkösenä otettu välissä, mutta nyt taas on jotain Stan Coveneita ja mitähän muuta siellä on nyt tullut ihan tässä niin kuin tällä kaudella taas jotain huippuja ylös. Jaden Schwartz, eikö tää tullut jo äsken? Tää on hirveä pinkka tässä, niin en mä nyt jaksa kaivautua sinne ihan pohjalle, mutta jotenkin mä muistelisin, että se kyllä tuli jo ihan tässä niin kuin muutaman minuutin sisään. Ehkäpä tuli, mutta ohitetaan. McAvoy. Nyt on jännät paikat. Tietysti siis niin kuin, en mä sillä mitään voi, mutta kyllä mä toivon aina, että Toronto putoaa. Toronto ei ole tehnyt mulle ikinä mitään, mulla ei ole mitään sinänsä niin kuin syytä toivoa niiden häviötä muuta kuin, että se on vaan jotenkin jo niin surkuhupaisaa se niiden kuivakausi, että sen vaan niin kuin toivoo jatkuvan. No, niin jotenkin tykki runkosarjan joukkoa aina, mutta sitten vaan niin kuivahtaa playereissa, että se on jotenkin hieno homma, en mä tiedä. Vähän hävettää, että niin kovasti haluan niille pahaa, mutta näin se vaan on. Osansa on tietysti sillä, että ne Tavaresin nappas Islandersin nenä edestä silloin, kun hän sinne päätti lähteä. Mutta se on mennyt loppujen lopuksi ihan hyvin, että siinähän se vasta Islanders lähti kunnolla nousuun, kun siksi tai siitä huolimatta lähtivät nousuun. Samaan kohtiin tietysti osui Trotsin tuo, joka on aika iso tekijä. Mut, joo, saas nähdä. Nyt on paljon hyökkääjäprospekteja tuolla Anaheimissa, niin saa nähdä, jääkö hän sinne. Ei vissiin ole highlight-kikkojen lisäksi vielä ihan saanut kokonaisvaltaista peliä sen verran kuosiin, että olisi välttämättä niin kuin isommassa mittakaavassa hyödyksi joukkueelle, mutta voihan se olla, että sieltä puhkee. Tai sitten se vaan niin kuin puhkee niin hyväksi hyökkäyshyökkääjäksi, että ihan sama sitten, mitä se muuten puuhailee. Mutta paljon on huhuiltu, että jos se sieltä nyt kaupattaisi kesällä. No niin, jes, hieno lopetus. Ja miksi mä äsken tietysti siis niin kuin Bostonin kohdalla rupesin hölisemään Leafsista, niin on tietysti se, että siellähän on nyt siis Boston Leafs-sarja kesken. Viime yönä oli 6 peliä ja 7 peliä mennään. Saapa nähdä, kumpi ratkaisee. Siellä ei välttämättä ole Matthews taaskaan mukana, mutta Marchand on, että
Olisi se nyt jotenkin hienoa, jos Marchand tekisi jonkun jatkoaikaratkaisumaalin. Vaikka hän on hyvin vihattava henkilö ollut pitkin uraansa aina tietyistä tötöilyistään johtuen, mutta pakko jotenkin kunnioittaa, että miten niin kuin hyvä pelaaja se on niin kuin rottailuistaan huolimatta ollut. Olipas pinkka. Kyllä tämä 28 korttia on sillä jo niin kuin urakka avata tälleen pitkän kaavan mukaan huolella. Säästellään tosiaan loppukesälle sitten se viimeinen.